Hän oli nykäissyt omen kiinni juuri kun rehtori oli noussut autosta. Sitten hän oli juossut talon läpi takaovesta ulos aidan yli naapurin takapihalle ja siitä sitten katua pitkin ja pensasaidan läpi Ilmarin pihalle. No niin, tämä riittääkin nyt tältä erää ja lähdetäänpä käymään välitunnilla. No niin, meillä alkaakin tunti nyt sitten loppumaan. Seuraavalla tunnillahan meillä on historia. Nyt voitte laittaa kirjat pulpettiin ja lähteä välitunnille. Kiitos. Se eilinen Titanic-elokuva oli kyllä yksi mun parhaista elokuvista. Et oo tosissaan, mä en välitä niistä Titanicista, ei kyllä ollut. No oli. Ei ollut. Luulet sä, että semmoista elokuvaa? Mun mielestä oli. Musta se kyllä se James Bond oli parempi kuin se Titanic. Kysyttekö me mukaan sultakin jotain? Se eilinen elokuva oli kyllä yksi mun parhaista elokuvista. Ajaa, tykkäsit sä siitä? Mulle tuli vähän pettymys. Ei ollut mikään lempielokuva. Älä suutu siis. Tämä on ihan vain kaikille omat mielipiteet.